Te ootte Kuopioraukassa. Minkä takia te olette Kuopioraukassa? Ei me olla oltu siellä. Mun parta on siellä mikissä. Anna vaan käsiin, niin minä vaan vetää. Alas ei tuu kyllä kukaan siellä. Samuli on siitä tuttu, että sen saa helpolla määrätä. Vielä juoma tänne hänelle. Kuopio 2014. Mulla ei mitään sanottavaa. Kuopio Rock 2014. Mulla on tässä seurassa 32-vuotias sinkkumies Lahdesta, Jukka nimeltä. Tytöt saa rakastua. Kerro mä, miksi sä oot sinkku? Kun mä oon pitäis kysyä naisilta. Niin. No mutta siis niinku, sanotaan näin, että sä lähtisit niinku unelmatreffeille. Niin mitkä olisi sun unelmatreffit? Kaljalla. Nainen tarjoisi. No niin. Siitä jos sais pesää vielä siihen, niin se olisi hyvä. Kaljojen jälkeen silleen. Ei, ajattelut oikeesti tarvitse. Tai miksi tulit Kuopioon? Kaveri ajo. Ei tultiin kun... Tää on 3. vuosi kun täällä on mukana ja 2 vuotta sitten olen 30-vuotias sinkkumies. Mutta eikö tää on helvetin hieno kaupunki sillä, anteeksi kirjosanat. Ei mitään, anna tulla vaan. Täällä on mukavaa olla ja täällä on aurinko paistanut. Aina kun ollut täällä, niin täällä on aurinko paistanut ja hyvää meininkiä ollut. En minä muista mitään näistä reissuista. Täällä on hyviä orkestereja ollut ja on huumalkkaita. Vittu, menee tulkaa kaljaa. Mutta tosta. Mä yritin skoolata, mutta ei se pitää. Riisutaanko me nyt housut? Joo. Sä lupasit mulle, joo. Nyt on hetkellä alasta. Noniin, come on guys! No niin, ihan putkeen vittu.